Me halutaan olla yksi ratkaisuista globaalin ruokaongelmaan. Me kasvatamme täällä Varkaudessa puhdasta ja ekologista kalaa maailmaa mullistavalla kiertovesiteknologialla. Kiertovesiviljely on ekologisin tapa kasvattaa kalaa. Meidän ainutlaatuinen tuotantoketjumme kattaa kaiken aina rehusta, mätimuniin ja valmiiksi pakattuun kuluttajatuotteeseen. Kaikki kalanosat käytetään, joten ruokahävikkiä ei synny ollenkaan. Vesi kiertää ja sitä puhdistetaan koko ajan, joka takaa kaloille tasaisen ja terveellisen kasvuympäristön. Kalat ovat tunnin sisällä nostosta pakattuina ja seuraavana päivänä jo kaupan hyllyillä. Me halutaan muuttaa tapa, jolla ruoka päätyy ihmisten lautasille.